Terve. Rauhoitutaan ja otetaan semmonen paussinpoikainen taas tähän historiankirjoihin merkittäköön, että 60.2015 vastaisena yönä talvi tuli vihdin jokikuntaan. No, pientä liiottelun makuu taas. Yöpakkanen oli ensimmäinen. Onhan se lähellä nollaa käynyt, mutta nyt mentiin niin kuin kunnolla kylmän puolella. Meidän kurpitsa kuoli. Noisen puoleen kuoli moni muukin. No, kesä oli ja meni ja enää ei ole kesää jäljellä. Taas kuoli yksi kissanpentu. Kissanpennut kuolee aina, kun joku sanoo, että vielä on kesää jäljellä. Siinä vaiheessa kuolee oikein rajustikin syksyn puolella. Syksy tarkoittaa meidän huushollissa myös sitä, että ponien laidunkausi rupeaa olemaan sitten niin kuin siinä kinttailla. Nyt on säätiedotukset luvannut varmaan viikon verran yöpakkasiin. Tarkoittaa sitä, että laitumet menee jäähän ja heinä menee jäähän ja viherkasvit, no ruoho, apila, mutta heinä kuitenkin. Älkää takertuko meikäläisen kasvituntemuksen, mä oon kaupunkilainen. Joka tapauksessa ne suojautuu pakkasta vastaan nostamalla sokerit ylös, ottamalla vettä pois sokeritilalle. Ei kylmä tee niin heikkoa. Sen takia noi heinät ja muut kestää kohtuullisen paljon paremmin pakkasta. Koirat, kun te leikitte siinä, niin älkää kaatako kameran jalkaa. Kiitos. Kiitos. Liika sokeriponeille ei ole olo hirvittävän hyväksi. No, kuulemma jäi sen heinän syöminen aiheuttaa ähkyä ja muutakin, mutta no joo, se siitä. Koiramaisessa blogissa vissi on turha puhua sen enempää hevosista. Meidän koirillehan tämä kylmän tuleminen ei aiheuta yhtään mitään. Se on sitten joskus, kun ollaan ihan aidossa talvessa, niin siinä vaiheessa ruvetaan nostamaan rasvaa ylöspäin ja annetaan itse asiassa enemmän ruokaa. Ei meillä pelataan rasvan määrän kanssa siinä, että muutetaan kokonaisruoan määrää. Ei mulla ole pakastimessa minkäännäköistä lokeroa, missä lukee, että tämä on heinäkuun ruoka, tämä on syyskuun ruoka, tämä on helmikuun ruoka. Meillä on samaa ruokaa enemmän tai vähemmän koko aika. Ja se, että jos ruoka vaihtelee, niin se on saannin mukaan. Ei sen mukaan, että mitä kuulostaa hirvittävän pahalta, mitä koirat tarvitsee. No, joka tapauksessa. Syksy tarkoittaa meillä myös sitä, että koirat rupeaa tekemään töitä. Ei meidän koirat kilpailukaudella tee töitä. Tai niiden työ on kerran viikossa juosta kilpaa mahdollisimman lujaa ja sen jälkeen välipäivinä lönkötellä paskat pois elimistöstä. Työ alkaa nyt syksyllä ja työ jatkuu talvella. Eli meidän koirat on siinä suhteessa eräällä tapaa samassa asemassa kuin metsästyskoirat tai miksei valjakotkin. Valjakothan on tosin aloittanut työssä jo aikoi sitten saadakseen kunnon ylös, että ne kykenee siihen työhön. Niillä on aktiiviset viimeisen päällä valjakkoihmiset saattaa nyt repiä ranteet auki, mutta verrattuna mun elämään ja verrattuna monen muun koirahuusholin elämään, valjakoiden työn ja treenin, tai anteeksi nyt meni ajallisesti väärin, treenin ja työn välinen ero ei ole niin suuri kuin mitä se meidän sprinttereillä on. Meidän sprinterit rupeaa nyt saamaan sitten kilometrejä alle. Nyt rupeaa askelmittarit nakuttamaan. Kilpailukaudella kilpaillaan, silloin ei enää treenata. Jos jonkun täytyy treenata kilpailukaudella, niin silloin on jäänyt se syksy- ja talven työ tekemättä. No, ihan se ja sama, en minä ole antamassa tässä treenivinkkejä vinttikoira-ihmiselle. Tehkööt mitä lystävät. On harmi vaan, että metsästyskoirilla monta kertaa on asiat vähän huonommin. Niiden kanssa käydään ehkä muutamalla kävelylenkillä tai fillarilenkillä, kun otetaan häkistä pois. Häkki ei tarkoita sitten arvon nuoremmat kaupungisasujat kennelhäkki, vaan se on se pihan perukoon rakennettu tarhan näköinen, mikä ei ole tarhas neliömäärissä kyllä sitten kauhean iso.
joka tapauksessa mettärakki otetaan sieltä tulos, viedään muutaman lenkillä ja sanotaan, että nyt sä oot fyysisesti hyvässä kunnossa ja lähden jänistä jahtaamaan. Itse asiassa mettäkoirissa on huomattava ero sen mukaan, mitä ne tekee. Turhan usein, mä en tiedä, johtuuko se niin kuin suomalaisten käsityksessä siitä, mitä metsästys on, niin mettäkoirat niputetaan aina samaan. Se on aina ajokoira, mikä jahtaa jänistä. Tai sitten se saattaa olla, itse asiassa, tämä on taas kaupunkilainen käsitys, tai sitten se saattaa olla sama ajokoira hirven perässä. Jotkut tietää, että osaa koirista noutaa lintua, ja siinäkin sitten taas aivo kytkeytyy ajatukseen, että se on lapukka tai joku muu, mikä hyppää jorpakkoon ja käy sieltä noutamassa vesilinnun. Onhan noita. Seisojii sun muita, mitkä jahtaa maalintua. Jahtaa. Ne ajaa ne joko ylös tai sitten ne merkkaa ne seisomalla. Ei ne jahtaa niitä samalla tapaa kuin rusakko. Se olisikin mielenkiintoista nähdä, kun ajokoira tai joku muu jahtaisi mehtoa tuolla yltympäri mettää ja ajaisi sen passissa oleva kivärimiehen eteen. Mehuus olisi, ei metsästetä. Ei niinkään johdu siitä, että meillä olisi jonkunnäköinen henkinen esto metsästää. Päinvastoin, mä haluaisin metsästää. En niinkään ruutipyssyn kanssa. Mua ei sillä tapaa... Siis ampuminen on kiva. Mä tykkään ampua. Ei ole tarvinnut ampua, luoja tietää koska viimeksi, mutta tykkään ampumisesta. Mä oon siinä suhteessa tyypillinen kromosomivammainen mies, että mun mielestä kaikki mikä paukahtaa ja sitten joku hajoo, niin on helvetin hieno. Mut ei mulla ole siihen niin kuin sen enempää tarvetta, että mä lähtisin kauppaan ja ostaisin itselleni aseen ja rupesin räiskimään edes maalitauluun. Sen sijaan varsijousi on kiva. Sitten mä tykkään edelleenkin. Tosin nyt kesän aikaa en ole ampunut yhtään ainutta nuolta. Johtuu aika pitkään siitä, että kun meillä on ollut hevoset pellossa ja kun edelleenkin se nuoli lentää vammoja aiheuttavalla voimalla äkkiä se 300 metriä, niin meikäläisen tarkkuuden kanssa on ollut vaan turhaa riskaapeliä ruveta rakentamaan siirrettävää taulua ja katsomaan, ettei siellä takana ole. Sitten siinä vaiheessa, kun mä oon ohitte, niin ei ole mitään elävää. Nyt kun alkaa talvikausi ja no, en minä heinäpaleja, olkipaleja mä voisin ampuukin. Niin nyt varmaan alkaa taas jousikausi mullekin. Mun tarkkuus ei ole vaan riittävä metsästykseen. Siinä tarttis luotettavasti osuus siihen tämän kokoiseen plänttiin 50 metristä. Mä en osu luotettavasti. Tietysti jollain sarvi päällä se vitaalialue. Se on hienoa muuten, miten tuo vitaalialue on. Tai en minä tiedä, onko se ollut aina metsästyksessä. En minä ole tutustunut metsästyksen terminologiaan hirvittävän hyvin. Mutta siis onhan vitaalialue, että se on se sydämen keuhkojen alue, mihin tappava laukaus osuu. No se sitten ase tai nuoli. Mikä rikkoo huomattavan paljon isoja verisuonia, mikä aiheuttaa nopean verenvuodon, nopean paineen tipahtamisen, sokin ja kuoleman nopeasti. Se, että suurin osa kuvittelee siitä, että laukaus tappaa sekunnin sadasosas, niin joskus tekee niin, mutta useimmiten ei. Ei se eläin ehdi siihen paljonkaan tuntemaan, ja itse asiassa se rusakko tai hirvi siinä vaiheessa, kun kettu tai susi sitä jahtaa ja 20 kilometriä sen jälkeen tipauttaa ja repii siltä suoraan päältä isot verisuonet auki, että se kuolee siihen, niin on stressinä kylläkin aika pirun paljon kovempi kuin se, että saa ison luodin tai ison leikkaavilla terillä nuolen samaan paikkaan. Joka tapauksessa. Kukaan muistaisi, mitä ihmettä mä mahdoin olla selittämässä vitaalialueesta. Siis onhan se vitaalialue siinä suhteessa, että sydämen keuhkojen laskimo-valtimopuoli on erittäinkin elinehto. Mutta silti se, että mietitään, mikä on varmuudella ja nopeasti tappava alue, sitä kutsutaan vitaaliksi. No, ihan se ja sama.
joka tapauksessa mun tarkkuus riittäisi isoihin elukoihin, mitä ei jousen kanssa saa metsästä. Mutta tämäkin on kaikki kohtuullisen teoreettista kakkajauhamista, koska mä haluaisin metsästää, mä en voi metsästää. Ei metsästäminen ole koko kansan hupi ja ilo, niin kuin metsästyspuoli antaa ymmärtää. Se on itse asiassa helvetin pienen kansanosan ilo ja autuus. Onhan mettähallituksen valtion maita, missä saa metsästää. Taisi olla pari hehtaaria tässä meillä jonkun järkevän ajomatkan päästä. Sitten mä voisin lähteä johonkin hemmetin Kuhmoon. Mä tarvitsin viikon, että mä voin mennä sinne muutamaksi päiväksi pistelaskurin kanssa ammuskelemaan, metsästämään, hakemaan itselleni riistaa. Todennäköisesti en tulisi ensimmäisenkään kanssa pois sieltä, mutta voi olla, että tulisin. No se lohduttaisi yhden tai kaksi ateriaa. Metsästämään pääsee ne, ketkä pääsee sellaisiin maastoihin, missä on maanomistajan lupa metsästää. Jos se maanomistaja on vuokrannut, ja kun se on vuokrannut ne paikalliselle metsästysseuralle metsästysoikeudessa, niin etpähän metsästä sielläkään ilman sen seuran lupaa. Tai olematta sen metsästysseuran jäsen. Ja metsästysseurojen jäseneksi et pääs. Ne on valloitettu noiden 60, 70, 80 maanomistajien puolelta. Ja niiden parilla parhaammalla kaverilla. Okei, jos sä omistat maata tarpeeksi, niin sit sä voisit päästä. Meillä on vapaata maata 3,5 hehtaaria, mitkä oli aikanaan paikallisella metsästysseuralla vuokralla ihan vaan sen takia, että ne sai, eihän ne tuossa meidän aitojen läpi pääse ajamaan, mitä ne tuolla heinäpellon metsästä. Mutta ne sai sen metsästysalueessa hehtaarimäärää kasvatettu. No, vuodet tuli täyteen, niin ei me enää vuokrattu niitä eteenpäin. Eli käytännössä luovutettu eihän siinä mistään vuokrarahoista puhuta. Me ei saatu siitä metsästysoikeuden eteenpäin antamisesta yhtään mitään itsellemme. Ei me oltaisi päästy edes noiden meidän 3,5 hehtaarin heinäpellon kanssa kummankaan meidän paikallisen metsästysseuran jäseniksi. Toiseen oltaisiin ehkä jossain vaiheessa päästy, koska siellä oli yksi tuttu. Ehkä hyvänä päivänä, ei sekään ole niin sanottu. Eli vaikka mä saisin itseäni potkittu persuksille niin paljon, että mä hoitaisin metsästyskortti itselleni, minkä mä muuten todennäköisesti teen tänä talvena, ihan vaan huvin vuoksi. Niin en mä silti saa metsästää, kun tuossa on meidän heinäpellolla. Okei, jotain lintua, mikä sattuu siihen laskeutumaan, niin mä saatan saada hyvällä tuurilla. Mä voin saada sieltä aidan läpi eksyneen rusakon. No ei sekään onnistu talvissa, eikä ne tuu meidän pelloon. Mitä ihmet ne tekee keskellä lumispeltoa. Mysää on avaraa ihan tarpeeksi ympärille, ettei ne karkkuun pääs, olisi ihan aito metsästä ja paikalla tulee. Niin. Mulle metsästäminen on vaan jotain, mitä muut tekee. Minkä kanssa mä sit puolittain haaveilen ampuessani olkipaaliin varsijousen kanssa keskellä meidän heinäpeltoa. Sen sijaan mä voisin siinä vaiheessa, kun kerta me ruvetaan pyörimään tuolla mettissä maastoissa meidän koirien kanssa. Mä voisin kantaa sitä jousta mukanani ja leikkiä ajatuksen kanssa, että jos nyt tulee joku vastaan, niin sit mä saan sen ammuttu ja syötä. Koirat saa hyvää lihaa ja me saadaan hyvää lihaa. No, jokainen, ketä on vähänkään liikkunut, niin tietää, kuin vähän ison koiraloman kanssa tulee vastaan sellaisia tilanteita, että itse asiassa yhtäkkiä tipautettu linnun tai napattu rusakon vauhdista. Kyllä ne on lähtenyt jo puoli tuntia aikaisemmin, kun ne kuuleekin, että me tullaan sinne. Mutta edes se vaihtoehto on mahdollisuus, että mä voisin lähteä hämärissä passiin. Ne on mulle täys mahdottomuus, niin kuin suurimmalla osalla kaikista muistakin ihmisistä. No, tasan ei käy onnenlahjat ja kuka käski mun syntyy kaupunkiin maattomaan huusholliin. Eikä suinkaan esimerkiksi peri suvun jostain saa 500 vuotta sitten saatua maata tai sotien jälkeen annettua maata. Tai kukaan ei ole estänyt mua kävelemästä pankkiin hakemaan 500 000 lainaa ja ostamaan itselleni jostain Lapin perukoilta maata ja mantua niin paljon, että mä voisin metsästä. Kuuluuko ihan pieni katkeruusäänestä? No, sen verran monta auringon nousuja laskuja nähnyt, että mä olen lakannut kuvittelemasta, että maailma on tasavertainen paikka ja meillä kaikilla on samat mahdollisuudet. Ei meillä, ei ole koirillakaan. No joo. Meidän ruokinnassa me tyydytään Lidlin hiukan halvempaa jauhelihaa, koirat tyytyy
lihatukkureiden hiukan halvempaa jauhelihaa. Ja sitten mä vaan kattelen taas tuossa tuttujen päivityksiä, kun on käynyt mettällä. No joo. Jatketaan tätä elämää. Tässä rupeaa nimittäin tämä puolen vuoteen ensimmäinen päivitys, kun mä totean, että nyt on pakko löydä piste tähän, koska mulla jäätyy näpit. Mulla nimittäin jäätyy näpit. Oh, ja kiitti kun jaksoit taas metsästellä. Moi.